No niin, nyt me ollaan taas testaamassa tekoälyn työkaluja markkinoinnissa ja tänään meidän kohteena on Jasper AI. Jasper AI on vähän järeämpi työkalu tekstin editointiin ja tekstin generointiin. Toimii hyvin pitkälti samalla tavalla kuin ChatGPT, mutta jos esimerkiksi markkinointijohtaja kysyy multa, että hei, mulla on testattu ChatGPT, että se on vähän vaikea käyttöinen, mikä on parempi meidän isommalle tiimille, niin mä annan niille kaksi vaihtoehtoa. Yksi on Jasper ja yksi on Copy AI. Tämä on tosi mielenkiintoinen työkalu. Sen tausta on oikeastaan vuonna 2015. Perustajat on entisiä digimarkkinoinnin konsultteja, ja ne on itse asiassa luonut useampia työkaluja ennen kuin ne päätyi tähän. Ne sattuu olemaan erittäin hyvässä paikassa erittäin hyvää aikaan 2020, silloin kun OpenAI lanseerasi tuon GPT-3. Eli ennen kuin ChatGPT oli edes olemassa, nämä kaverit hiffasivat, että ei tässä ole jotain ideaa. Ne voi luoda generoitua tekstiä markkinoinnin tai käyttötarpeisiin. Ja siitä lähtien tämä on ollut yksi näistä suosituimmista työkaluista, mitä on käytetty markkinoijien kesken ympäri maailmaa. Käydään läpi, että mitä tämä työkalu näyttää. Eli täällä me ollaan dashboardissa. Sitä voi käyttää hyvin erilaisiin käyttötarkoituksiin. Voi luoda somesisältöä, voi luoda nettisaitin sisältöä, voi luoda niin kaikenlaisia eri työkaluja jopa maksettuun mainontaan, mutta mihin sitä erityisesti käytetään on nettisaitin sisältöä, blogiin, hakukoneoptimointiin. Tässä käydään läpi näitä olennaisia käyttötarpeita. Me tehtiin testi ja tässä mielenkiintoinen juttu tässä testissä oli se, että mä oikeastaan käytin Jasperia siihen, että mä pyysin Jasperia kirjoittaa arvostelu itsestään. Siinä sitten me nähdään nyt, miten tämä toimii. Ja tämä lopputulema siitä, että mitä Jasper syötti ulos tekstinä, lopputulos on, että kyllä tämä ihan blogitekstiltä näyttää. Tässä oli paljon hyviä ominaisuuksia, mitä siinä sen tekstin luonnissa pystyy ottaa esille. Esimerkiksi nämä kaikki otsikot mä pystyin valitsemaan itse. Sen kyllä näkee tästä hetken, kun vähän rapsuttaa pinnan alta, että tässä on taustalla edelleen GPT-4, eli generoitu teksti on edelleen hyvin samankaltaista, mitä näkee muista työkaluista, mutta se ei olekaan se pointti Jasperissa, vaan Jasperissa on edelleen tämmöisiä ominaisuuksia, jotka tekee tästä tekstin editoinnista pikkasen helpompaa. Eli esimerkiksi täällä, kun me katsotaan tässä Jasperia Copy AI:n vertailua, niin täältä voi sitten ottaa tekstiä ja muokata sitä näin suhteellisen helposti, että sä voit tehdä siitä vähän pidemmän, lyhyemmän ja näin. Mielenkiintoisesti tämä tarjoaa myös sitä, että voi generoida tekstiä suomeksi. Mä en ole ihan täysin suuri fani tässä tekstissä, mitä on tuotettu, mutta onhan se ainakin hyvä asia, että näitä kieliominaisuuksia tulee ulos. Yksi toinen tosi hyödyllinen ominaisuus on tämmöinen chat. Eli suurin ongelma useissa näissä tekstigeneraatiotyökaluissa on, että sä et oikeastaan tiedä, mistä se data tulee, sä et tiedä, mistä nämä arviot, mihin se perustuu se teksti. Niin täältä voi käyttää tätä chattia hyvin nopeasti, vähän niin kuin ChatGPT, ja sä voit kysyä sieltä erilaisia asioita, ja täältä oikeasti saa linkkejä siitä, että mihin se tieto perustuu. Että sieltä voi esimerkiksi, mä kysyin, että kuinka monta käyttäjää ChatGPT tai tällä Jasperilla on, ja vastaus tuli takaisin, että 100 000 pressitiedotteen mukaan. Että tästä luotettavaa tietoa sitten voi lisätä siihen blogiartikkeliin jälkeenpäin. Yksi näistä asioista, mikä ehkä haastavampi, on hinnoittelu, eli ChatGPT, kun maksaa parikymppiä kuussa, Jasper maksaa paljon enemmän, riippuen siitä, kuinka paljon markkinointitiimi käyttää sitä, se voi olla usein paljon kalliimpaa. Eli tosiaan se hinta skaalautuu sen mukaan, mitä enemmän artikkeleita luo ja mitä enemmän sitä käyttää. Se voi olla yllätys joillekin markkinointijohtajille, jos se yhtäkkiä rupeakin maksaa paljon enemmän kuin on suunniteltu. Yksi hyvä puoli siitä on, että se on selvästi luotu isomman tiimin tarpeille, että täällä on kaikenlaisia ominaisuuksia, että voi luoda tiimin, voi luoda brändin, oman äänensävyn, missä voi sanoa, että millä tavalla heidän, jos on oma tapa kirjoittaa, niin pitää semmoisen säännöllisen tavan kirjoittaa jokaisessa artikkelissa, mitä luo. Lopputulema mulla on se, että ei tämä itsessään korvaa ammattitaistoista kirjoittajaa, ei tämä korvaa millään tavalla sitä, että tekisi taustatutkimusta tai hyödyntäisi asiantuntijoiden ääniä blogien sisällössä, mutta tämä selvästi nopeuttaa artikkeleiden luomista, ja tämä on se ehkä suurin käyttötarvekin tällä hetkellä, että tämä nopeampi editori, ehkä helppokäyttöisempi kuin ChatGPT on, mikä Jasperissa on ehkä ne viimeiset asiat, jotka jää mieleen.
Mutta hei, tässä oli se mun arvostelu. Jos te tykkäätte tästä, niin joka perjantai mä arvostelen erilaisia työkaluja markkinoinnin parissa, jotka hyödyntää AI:tä. Kirjaudu tai seuraa mua linkkarissa tai löydät mut myös nettisivulta. Toivottavasti tässä oli hyötyä ja pistä vaikka kommentteihin, jos jotain muita työkaluja sä haluat, että mä seuraan. Moro!